Neuleen hihojen keskellä on lehtipitsikuviot, muuten hihat ovat sileää nurjaa neuletta. Koot 0.6–6/12 kk -0.5–2/3 -4/5–6/7 v lanka Sirdars Nugli Baby Bamboo DK lanka 80 bambuviskoosi 20 villa 50 grammaa yhtä kuin 95 metriä 22 sekuntia ja 28 kerros yhtä kuin 10 senttimetriä puikot numero 4 puikot numero 3–3.5 ja 4 sekä reunuksia varten pyöräpuikko numero 3–3.5 tai käsialan mukaan muut tarvikkeet 5–5–5–6–6–6 nappia tiheys 22 sekuntia ja 28 kerros sileä neuletta paksummilla puikoilla yhtä kuin 10 cm mallineuleet joustinneule 1O–1N. Sileä oikea neule, neulo oikealla oikein ja nurjalla nurin, sileä nurja neule, neulo oikealla nurin ja nurjalla oikein, lehtikuvio, neulo ruutupiirroksen ja ohjeen mukaan. Piirroksessa on vain oikean puolen KRS:t, neulon nurjalla S:t nurin. Toista 1–18 kerros ja lankatiedustelut Tekstiiliteollisuus Oy P 019 529 2100. Tyhjä koko 0.6 kk 6/12 kk puoli V 2/3 V 4/5 V 6/7 V valmiin neuleen mitat vartalon ympärys 42–48–54–58–62–68 cm koko pituus N. 24–28–32–36–40–44 cm hihan sisäpituus 15–17–20–24–29–33 cm langan menekki Sirdars Nugli Baby Bamboo DK roosaa 095–150 000 200 250 350 000 350 400 g aloita takakappale luo ohu puikoille 59, 65, 71, 77, 85, 91 S ja neulo joustin neuletta 7–7–7–9–9–9000 Intian rupiata. Neulo sitten yksi kerros nurjalta nurin ja muuta samalla S-luvuksi tasavälein 49, 55, 61, 65, 71, 77 S. Vaihda työhön paksummat puikot ja aloita sile oikea neule. Kun kappaleen korkeus on 12, 15, 18, 21, 24, 27 cm, päätä molemmissa reunoissa kädenteitä varten 1×4–4–4–5–5–6 sekuntia. Kavenna sitten molemmissa reunoissa raglaa varten joka kerros 002200x1s ja joka toinen kerros 12, 14, 13, 14, 17, 19 kertaa 1 sekunti. Jätä loput eli takakappaleen pääntien 17, 19, 23, 23, 27, 27s odottamaan. Etukappaleet luo ohuemmille puikoille 28, 32, 33, 38, 42, 44 S ja neulo joustin neuletta 7–7–7–9–9000 Intian rupiata. Neulo sitten yksi kerros nurjalta nurin ja muuta samalla S-luvuksi tasavälein 24, 27, 30, 32, 35, 38 S. Vaihda työhön paksummat puikot ja aloita sile oikea neule. Kun kappaleen korkeus on 12, 15, 18, 21, 24, 27 cm, päätä sivussa kädenteitä varten 1×4–4–4–5–5–6 sekuntia ja tee sitten samassa reunassa raglan kavennukset kuten takana. Huom, kun kädentien korkeus on 6–7–8–8–9–10 cm, päätä etureunasta pääntietä varten ensin 1×5–6–8–6–8–8 sekuntia kavenna sitten samassa reunassa joka kerros 1–1–1–3–3–3 kertaa 1 sekunti, päätä loput 2 sekuntia kerralla. Tee toinen etukappale peilikuvaksi.
hihat luo ohuemmille puikoille 37, 37, 39, 39, 45, 47 ja neulojoustin neuletta 7-7-7-9-9-9 kerros neulos sitten yksi kerros nurjalta nurin ja muuta samalla S-luvuksi tasavälein 31, 31.